Rekan valo tunnetaan tänä päivänä paremmin nimellä Jyväskylän valo. Ja Jyväskylän valon riveissä on mahdollista harrastaa vaikkapa pesäpalloa tai petankkia. Tänään Intona liikkeelle -sarjassa lähdetäänkin tutustumaan Jyväskylän valon toimintaan. Tikan valo tai Jyväskylän valo on yksi vanhimmista keskisuomalaisista seuroista. Ja sinä olet ollut Urho Ottelin siinä perustajajäsenenä. No olin marraskuun 28. päivä 48. 65 vuotta tulee marraskuussa täyteen. Ja minkälaista toimintaa Tikan valolla silloin oli? Tikan valohan perustettiin Tikan omakotiyhdistys sen alueella ja täällä alkoi rakentaminen ja siinä samassa yhteydessä oli sitten asukkaita, jotka olivat innokkaita perustamaan urheiluseuran ja tämmöinen seura perustettiin Säynätsalon Riennosta tulleiden Huuko ja Liisa Lindqvistin keittiössä, jossa meitä oli 30 osanottajaa. Ja seuran nimeksi tuli Tikan valo, mutta sitten vuonna 1971, kun tällä alueella oli toinenkin seura, Salmelan kiisto, ja Salmelan kiisto liittyi valoon, niin valon nimi muuttui samassa yhteydessä Jyväskylän valoksi. Aluehan oli aivan neitseellistä aluetta, kun tämä Tikan omakotiyhdistyksen rakentaminen alkoi. Täällä ei ollut urheilukenttiä, ei ollut mitään saleja, mutta sitten oli tämmöisiä valtakunnallisia tempauksia, oli kävellen kuntoa, kansan uinnit, kansahiihdot. No tällä hetkellä on päätoimet, jos katsotaan, on pesäpallossa on sekä miesten että poikien joukkueet. Petanki on sitten tämmöinen uusi alue, joka alkoi 2005 ja tässäkin meillä on saavutuksia, että jopa kansainvälistä toimintaa on käyty Italiassa ja on käyty Eestissä pelaamassa ja naiset ovat pärjänneet parhaiten, että viime vuonna saavuttivat Suomen mestaruuden. Hetki sitten istahdettiin alas tuossa Tikanvalon perustajajäsenen kanssa, mutta mitäs voisit kertoa nyt meille Jyväskylän valon tämänhetkisestä toiminnasta? Joo, tämänhetkinen toiminta on aika, pojat tuli kaikki kotiin, nyt pesäpalloa pelataan Suomen sarjassa, miesjoukkueelle ja kakkosjoukkue pelaa maakuntasarjassa. Ja sitten meillä on veteraanitouhua ollut lentopallossa, on 30 miestä ja naista, jotka pelaavat tuossa Pohjalammen koulussa ja Kuokkalan Graniitissa 3 kertaa viikossa. Läpi talven ja kesänkin meinaavat nyt käydä siinä hakkaamassa lentopalloa. Ja sitten meillä on tämä petankitouhu, jossa meitä on 32 tällä hetkellä ihmisiä, joka tuntuu lisääntyvää. Tätä me pelataan Savon liigassa ja sitten me pelataan Hämeen liigassa, kakkosdivarissa. Ja ollaan keskisuomalainen ainoa petankiliiton alainen seura. Mahtavaa. Niin. No mitenkä sitten, jos alkaa kiinnostumaan petankin peluun, niin mitenkä teidän toimintaan pääsee mukaan? No ne löytyy sivuilta, valon sivuilta löytyy, kun menee nettiin ja katsoo, niin sieltä löytyy ihmisiä, kenelle voi soittaa. Justiinsa. Mukaan pääsee. Joka vuosi on tullut, sanotaan 3-4 on tullut aina lisää. Aivan. Kaveri tuo kaveri yleensä. Joo. Näin se on mennyt aina. Ja työ treenaatte täällä Yrttisuon perhepuistossa? Joo, me treenataan tiistaisin, torstaisin ja sunnuntaisin. 3 kertaa viikossa. No entäs sitten talviaikaa? Talviaikaa on reenattu tätä ennen Tikan koululla. Meillä on ollut Ranskassa tilatut pallot, että saa heittää sisällä. Aivan. Että ei mene lattiatrikkiä. Nyt me ollaan saatu Kankaalta paperitehtaalta kaupungin hyvää avustuksella. Ollaan saatu tilaa, joka me ollaan itse kunnostettu ja siinä ajetaan vielä hiekat sisään, niin ensi talvena päästään heittää läpi talvin. Heti kun kelit menee täällä huonoksi ulkona, niin me päästään Kankaalle heittämään sitten sisätiloihin. Mahtava juttu. No entäs pesäpallo, mitenkä se sitten talviaikaan pyörii vai pyörikö ollenkaan? Se pyörii sitten sillä, että se alkaa Graniitissa tuossa marraskuun puolessa välissä, kun on joukkueet kasassa, niin alkaa Graniitissa, eli tuossa Kuokkalan urheiluhienossa pyhätössä. Siellä ne aloittaa sitten ja ne on tämmöinen
maaliskuun loppuun saakka suurin piirtein siellä sisällä ja sitten ne siirtyy tänne ulos. Että se 5-6 kuukautta ollaan sisätiloissa sitten. Aivan. No mitä sanoisit semmoiselle henkilölle, kuka kenties miettii, että aloittaisi petaankin, lentopallon tai pesäpallon pelaamisen, niin mitenkä rohkaisit mukaan? Soittamalla ja olemalla vaan rohkea. Ei siinä tarvitse kuin soittaa. Yleensä nämä ihmiset tuntee ihmisiä, jotka pelaa jossakin. Sen kautta se kiinnostus yleensä leviää aina. Tuossa Erkki kertoili meille jo Jyväskylän Valon toiminnasta, mutta sinä erityisesti pystyisit, Veikko, kertomaan meille sitten tuosta petankista. Joo, petankia minä olen harrastanut. Löysin harrastuksen Pariisista 30 vuotta sitten. Olin työmatkalla siellä ja siellä nähtiin sitten, niin kun siellä pelattiin meidän hotellin ikkunan alo 24 tuntia viikossa vuorokaudessa. Ja siitä se lähti. Käytiin kokeilemassa, innostuttiin. Minä toin ensimmäiset petankin varusteet sieltä. En ollut koskaan kuullut edes moisesta. Mahtava juttu. Ja, Jyväskylän Valossa siis heittelette petankkia tai pelaatte petankkia täällä Yrttisuon perhepuistossa. Kyllä. Minkälainen paikka tämä on pelata? Hirveän hyvä. Hirveän hyvä. No tämän Yrttisuon perhepuiston lisäksi niin teillä oli Kankaan vanhassa tehdasrakennuksessa nytten rakenteilla talviharjoittelua varten sisärata, niinkö? On. Ja se on nyt sillänsä valmis, että siellä on niin reunat tehty. 5 täysmittaista kenttää sinne saadaan. Hiekkoja ei ole ajettu, mutta jahka syksy tulee, niin kaikki on kunnossa. Eli sitten pystyy treenailemaan kesät, talvet, eikä tarvii olla niitä Ranskasta tilattuja erikoispalloja. Ei niin, joo, se on ihan sama petankia, mitä täällä nyt niin pelataan ulkona, niin silloin pelataan siellä. Se on lämmin halli tämmöisissä vaatteissa ja niin edelleen. Ja sitten niin se on tosiaankin meillä tarkoitus, että vielä taso nousee kovasti. Taso on noussut Jyväskylässä minun täällä ollessa. Ei minun ansiosta pelkästään, mutta minun täällä ollessa niin hyvin voimakkaasti. Sinulla on, Veikko, kokemusta monestakin eri paikasta, mutta minkälainen on Jyväskylän petankikulttuuri tai Jyväskylän petankiporukka? Porukka on hirveän hyvä ja kulttuuri on hirveän hyvä. Ainut mikä täällä, niin tietysti joka paikassa muuallakin, nuorempaa kaartia. Sitä tarvittaisiin enemmän, mutta tänne on meille tullut nyt viime vuonna, tänä talvena ja näin edelleen, niin nyt on tullut uusia. No mitenkä sitten, jos tässä nyt innostuisi petankkia heittelemään, niin mitenkäs teidän remmin pääsisi? No teille pääsikö tulla tänne kentälle vaan, tiistaisin ja torstaisin. Ei tarvii sen kummempaa ilmoittautumista, kun tänne tulet vain. Paikalle vaan rohkeasti. Paikalle rohkeasti vain. Ja tervetuloa kaikki, jotka kiinnostuneita on. Niin petankia pelaamaan. Ilomieli otetaan vastaan. Mahtava juttu. Ja Jyväskylän Valolla on myös pesäpallotoimintaa. Mitäs pystyisit, Jani, kertomaan siitä? No, pystyn kertoa sen, että 10 vuotta sitten, kun minä olin vielä nuori, juniori, niin meillä oli ihan E-pojista, oliko B-poikin asti, joka ikäluokassa junioreita. Että sitten pari-kolme vuotta sitten se vähän läsähti, en osaa sanoa syytä. Nyt sitä yritetään itse mukaan lukien niin nostaa tätä Kuokkalan seutua ja Valoa taas uuteen nousuun. Mahtavaa. Teillä ainakin löytyy täältä hyvät puitteet harrastaa pesäpalloa. Kyllä on, että talvella pystyy Kuokkalan graniitissa erittäin hyvin harrastamaan. Ja kesällä tässä yrittäisi olla oikein hyvät puitteet. Joo. Paljonko teillä on semmoisia aktiivisia pesäpalloharrastajia? No nyt meitä on miesten tasolla on se vajaa 30, mutta nyt me yritetään junioritoimintaa tälle kesälle ja pääosin syksylle yritetään sille, että saadaan lisää junioreita. Joo. Ja yritetään sitä kautta saada Kuokkala-alueelle pesäpallotoimintaa myös, että ei kaikki juniorit menisi tuonne Kirin puolelle. Aivan. No mitenkä sitten, jos innostuisi pesäpalloa pelaamaan, niin mitenkäs Jyväskylän Valon riveihin sitä pääsisi sitten tekemään? No riippuu vähän ikäluokasta, mutta kannattaa ottaa ainakin yhteyttä Mettä, Erkki ja Karppasen Juha, eli isoveljeni, että kyllä varmasti niin kuin paikka löytyy, että kaiken ikäiset voi kyllä ottaa yhteyttä. No. Kun puhut junnuista, niin minkä ikäiset on teille junioreissa? Se on ihan ykkösluokasta tuonne
21 ikävuoteen, että ihan iso skaala kyllä. Kyllä. No mitenkä sitten, jos haluaa pelaamaan, niin pitääkö olla heti osua siihen palloon ja osata napata sitten koppeja vai voiko sinne vielä vähän treenaillakin sitten? Joo, totta kai voi treenailla, että ei ihan heti pelaamaan kuitenkaan aleta. Kuinka useasti muuten on pelejä? No nyt kesällä meillä on 16 peliä runkosarjassa, että noin 2 peliä viikossa. No se on jo paljon. Mm. Entä sitten syksyllä? No syksyllä runkosarja loppuu elokuun lopussa, että vähän riippuu siitä, että mitä ollaan menestytty tuossa sarjassa, että jatkuuko pelit sitten. Hyvä juttu. Mitä sanoisit semmoiselle, kuka miettii vielä, että lähteekö harrastamaan pesistä? No kannattaa ehdottomasti tulla ainakin kokeilemaan, että tämä on oikein monipuolista ja hauskaa liikuntaa. Niin.